No niin. Terve vuo. Mitä sitä löytyy? Hengityttää vähän kun tuossa. Rimmerön tuossa nää heinät tästä pois. Nää on hyvät ne välit tässä. Tuo on jäänyt. Niin saatana kun sun piikki. Tuossa ne. Ne välit tuosta. Rimmerön nuo heinät pois. Näissä on yhtä. Noin paljon on nyt tähän tullut. On tietysti syvä. Otin pois nuo välit tuosta niinku. Niinku oli puhetta tuossa niin. Tätä on nyt hyvä kävellä niinku. Kävellä kun Irkin kirkko on tuosta vähän jäänyt. Ja ota otto näitä pois näitä. Tämmösiä. Levivät vähän liikkuu niin. Samalla otin nuo peikkosti tuosta nuo. Nämäkin samalla otin tästä. Tämmöstä on tämä musta herukka näissä. Nämä on lämpimmiä. Mennään tuohon nuo. Tämmöstä on. Ei syönyt ensin. Kello on 6:30 ilta. Sanottaa aika ja paikka. Hyvä herukullista on tää marja. Tämmönen tappaus. Aika tietoja. Tuo on hyvä tuosta etoren reinikossa. Ei heinikossa tarvii. Ryppi. Ei ole tänään pönnyt tullut vettä, mutta tuommoinen pilvet on tuolla itässä päin. Ei sillä mitään ukkosta vielä on. Tuossa on tuo. Tuo saha. Tuolla siimalahamme. Tuostakin olisi vähän ottaa tätä ohaketta. Ohaketta ottaa pois sen. Tuoli ota. Joku kysyy tästä mopoista, että lähteekö tää kääntää. Oli sen. Nyt otin sen tulpa ostin. Tässä on tämä. Tässä on tää auton tulpa. Nähtä mitään me joudun nyt laittamaan tuon. Ehti myötä vikkoa jostain muualta, niin iskon tuon tuohon. Tässä on tuo. Tässä on PV. PV:n tuluppa, kun ei. Tähän moppoon ei tunneta ennen. Ei. Tähän moppa ei tunneta ennen ei tätä poruppua. Niin. Kahtot. Mennään kysymään, niin vara osas kahtot. Hän tähän tulee. Hän tähän tulee kipiin. Ei se vähän tuntuu tuossa ihan.
Koitetaan tälle. Koitetaan. Samat engat tähän kyllä käy. Tää on NGK. Mikä tää on? Tällä kellä ei, mutta joutuna jotta aina. Sitten minä puran tuonne. Tää johto on kyllä huono vähän. Sitten minä nyt ei lähde kääntä, niin minä puran tuon sähkölaitteet sitten. Tän pois tänne. Tuo mangeta otan pois tästä. Tuon mangeta otan pois. Tämän tästä. Tämä menet. Viikoitan tähän, viipaan tuonne päin. Viikoitan nyt kuntopyöriä pulokkiin vähän tuosta. Kunnekkähän tyhjään tänne. Ei lähe. Joo, ei lähe. Otan pois tuon. Lähtää avua hakemaan, sitten me lopetan tän kuvauksen. Kunto loppu. Kunto. Kunto kohho. Kunto kohho. Ei koho. Päinvastoin. Otetaan tuo mangetusta. Näettekö te minkä? Otetaan tuo mangetusta irrittuista kelekkarin keinnun. Tässä on nyt ihettä sitten mä. Ihe on tehty tämä. Kun jengät meni sitä entisestä, niin kelettu kuorma saatana purroin. Tähän kohta on tämä rouva. Kai on nähnyt mun budjetin virta laitetta, niin nyt näkyy. Tuommoinen. Tästä puuttuu valopuola on tässä alla. Se on pois otettu. Tuosta lähtee. Tuosta lähtee. Valojen lähtee virta. Tuo se sököö. Ja kädet on tuossa näkyy, että kädet kyllä auki vaan. Tuossa se näkyy. Aika iso tuo väli on tuossa. No jatkellaan, mitä tuo johon nyt otan pois. Jatkellaan tuosta tuonempaan. Katot. Tuolla on liian pitkä juttu tästä, jos me rupeen purkamaan tässä remoin. No niin, jatkellaanpas nyt. Nyt sen verran tuossa katjan kädet täältä, niin tästä. Tästä odin nyt ja bensalla pesin. Emme ruvennut niitä sietelemään. Bensalla pesin mua, mutta sille se minun avi me saan tuomaan. Tästä on luppu jollakin. Missä minä siirtopihit täällä? No jospa se sen verran hörähtäisi vaikka tuossa. Sen verran polkaisi, että
sen verran polku sitten hörähtivän. Mikä tuota toluppaa? Kestään kuuntelua tätä ajamaan lähdetä. Kädet pesin tuossa vaan. Koitellaan. Mennäkö se? Tähän eteenpäin jatketaan tätä. Se saisi vähän kai paremmin käyntiin. Tuossa äsken polkasi vaan sivusta. Niin. Seurattaa. Työ seurattakee. Tässä on kymmenen käskaasu tämä. Kuule, pitkään kuule pyörinykkö. No kuule. Rampu kuule. Sieltä lösseliä. Kaasa riittäty mitään. Käytit tähän vilisseen vielä. Ei tuu vielä ollenkaan. Tuo ilma jää tänne on niin pitkä osa. Kaattu tuokki puolelle. Ei lähtenyt, ei. Annahan lisse vaan. Tuossa on käynyt ihan mun oli paikarivän tuon öljy tuossa niin kuin näkkötä. Lämpi väliikko. Tässä on tää kytkin. Keskipako on kytkin tässä kun vannan kaasua on sen. Ja savun olemmaksi. Ei kehto käyttä ennen. Mikä tuo tuossa on? Kuka tietää? Tämä. Kuka tietää mikä tää on? Mie en sano mitään. Saattaa arvutella. Onko tää ryyppi vai mikä tää on? Tämä. Tästä puuttuu vaijeri vaan. Se vaijeri tulloo tähän. Katsotaan tää historiikin on. Vaijeri tulloo tähän. Tuo. Onko tää ryyppi vai? Tuosta vissiin sammu. Tästä sammu. Tästä punaista napista. Jätetään semmonen kuva-arvotus siihen. Kyllä se vaan hyvin käynyt. Tässä on bensahana. Ja kun pyörittää. Ja kun pyritään kiinni tälle, niin se on silloin kiinni. Kyllä se lähti. Lähtihän se. Jaava Saara läksi. Kun se on ruoste ottanut tuolta. No on sinäkin yksi osa uusi tuluppa. Renkaat kun olisi, niin voisi aijokin. Tässä on semmoinen polkupyöräasento. Tämä kuka ei tiedä, niin tämä on polkupyöräasento tämä.
jos bensa loppui, niin tästä pyöräytettiin ja sitten pääsi polkemaan tälleen. Niin. Mutta ei sitä monttua kilometriä kelle, kun se on polokki. Silloin ei moottori loppuu veto tästä, kun pyöräytettiin. Silloin ei moottori pyörä, kun tämä polokki niin pyörii, vaan niin polkupyörä. On tämä rasvanippakin tuossa, yksi ainut, että ainut rasvanippa. Mutta semmonen juttu. Vähän risun näköinen on, mutta ei se mitään tuon. Tämmöstä tällä kertaa. Pian märkänä tuosta raivassa hommista. Ei se mitään saa vielä vaikka tuolta. Tänne se vaan luppaili vähän niitä. Kis. Mitä se pitää siinä pyörre? Onko sillä bunkkia? Onko? Sulla on bunkkia aina. Joo, ei tässä muuta nyt. Ei muuta nyt, että tää syömme. Syömään lähdetään tässä. Kyllä se läks käyntiin näyrästi. Ei muuta nyt. Tämmösen tunnelemmin tuota. Ei muuta. Kiitos ja moi.